Evijärvellä pidettiin lauantaina lasten maatalousnäyttelyt. Tapahtuman järjesti Jokelan kylätaloyhdistys ja Jokelan koulun pihamaalle oli koottu erikokoisia koneita ja laitteita ja kaikkiin sai kiivetä. Paikalla oli myös kaneja, kanoja, kukkoja, kasvomaalausta, kilpailuja, kädentaitoja, poniratsastusta ja possuja, jotka eivät hälinästä paljonkaan piitanneet. Paikalla esittäytyi myöskin pelastustoimi ja koululla toimiva kirpputori Agatha täyttyi näyttelyvieraista ääriään myöten. Päivän tunnelman kruunasi vuosimallia 1927 olevan maamoottorin päksätys.